Sehän on torstaita. Kuoleman pelipäivä. Huomenna pitää Blackburnsa vielä eläinlääkäriin, sillä on pallit. Pallessa on joku ihottumata eppäle, että on tuo kivespussin tulehus tullut, että se on nyt nuollut niitä palleja ja semmosia sitten punaisia näppiä tullut niihin, niin tuota pitää se käyttää lääkärissä, niin saa heti lääkkeet sitten, jos on saat pallit tulehtunut. Minähän tuossa äätimuorille annan tuota noita pottukoira tuotteita, jotta hupparia ja sitten lippiksiä ja tuommoisia. Annan äätille, että saa tuota saa kirpputorille laittaa myyntiin ja saa niistä vähän rahaa itselle. Niin tuota, äiti on ennen työpäivää vienyt ne sinne valmiiksi. Ja se tullut sitten työpäivän jälkeen laittamaan myynti, niin se on se kassi. Se kassi on lähtenyt omille teilleen sieltä. Eli nyt kun se on Kiuruvedellä tapahtunut ja Kiuruvesihan on pikkuinen kylä, niin pitääkepä silmät aakin nyt sillä Kiuruvedellä, että kellä sattuu semmonen pottukoira huppari olemaan päällä tai muita tuotteita, vuotteita, pottukoira vuotteita päällä, niin tuota ja minä niin se syyllinen suohan aika äkkiä kiinni tällä. Koska minä pystyn sitten kyllä tarkistamaan tuota toista kautta, että montako pottukoiran hupparia ja montako lippistä on Kiuruvedelle myyty. Että se syyllinen voi jäädä kiinni sillä. Ei minun järki ymmärrä tuomosta kyllä. Varastetta on vittu. Köyhältäkin viiä saatana viimeisettiin tuhkat pesästä, että on se vittu tämä touhu kyllä, niin ei. Tuommoisilta pitäisi katkoa käet ja sormet vittu, tuommoisilta apinoilta, koska vittu, kirpputoriltakin varastetta, niin ei vittu. Mennään kuule, huomenna mennään tohtorilla käymään. Tohtori tutkii vähän sun palloja sitten, että mikä sillä on. Tohtori, niin kattoo, lääkäri kattoo sun pallit. Näytäpäs palloja, että mikä siellä on. Lääkäri kattoo pallit. Laavantanahan sitten olisi Kanada vastasi, jos voittaa tsekin nyt. No jääki, mutta tosin pitää muistaa jääkiekossa on kaikki mahdollista. En minä kirkossa kuuluta sitä, että Kanada on siellä välierissä laavantaina. Ei se Valko-Venäjäkään mikään paska on, ja tuota, on niitä ennen niin nähty. Salt Lake City olympialaisessa nähtiin se, kun Valko-Venäjä tiputti Ruotsi jatkosta. Ja Ruotsilla oli siellä Dream Team, eli siellä on kaikki parhaat. Niillä on paperilla niin hyvä joukkue, että tuota, sehän ennakko sanottiin, että se voittaa mestaruuden ihan varma, niin vaan kävi, että Valko-Venäjä puotti puolivälin erissä. Kaakolaukkauksella jatkoajalla. Sieltä se kimppu oli Tommi Salon kypärästä taas kimmo, ja sitten selkeä pitkin liru maallisen betoniin. Kaikki on mahdollista. Ja samoin Sveitsi, USA, niin ei Sveitsi mikään paska oo. Paska oo, että tota siinäkään en kirkossa kuuluta, että USA sen voi. Tätä näissä voi käydä ihan miten tahaa. Kaikki pelit minä tulen kaahtomaan noista pudotuspeleistä. Katsomon kauttahan minä katson, että sieltä näkyy kaikki ne. Tosin siinähän tullaan sitten Suomen peli ja Ruotsin Venäjän melkein tuota yhtä aikaa, mutta minä tiedän sillä, että minä katson ensin Suomen peli ja sitten heti perään katson tuon Ruotsin Venäjän. Se pystyy sitä katsomusta katsomaan sitä jälkeenpäin, niin en minä niitä tuloksia katso mistä, kun minä katson heti perään sitten Suomen pelin jälkeen sen Ruotsin ja Venäjän pelin. Ja tuota joo, tiedän jo pelit. Siellä jo peliä katsotaan, tuo Ruotsi Venäjältä on tuossa kahtomassa. Siinä taas Venäjä tehdään jo 2-0, että aika pahalta näyttää Ruotsin kannalta eka erän jälkeen. Kanadahan sillä tosiaan meni jatkoon ja USA jo. Että. Onhan tuo
puolisen tuntia on vielä aikaa tuohon Suomen peliin. Syöttämään kiekko ajautuu viivalle, se Leviselle Levistö. Ja sitten tulee Kotkola Petoon ja se on hyvä maus kielletään! Vittu! Joo, ja sehän on perjantai ja... Kylläpä tässä on semmonen pikku vituutus. Vituutus on nyt pinnassa, että tota... Ei riittänyt. Ei vaan riittänyt Suomeen. Ei riittänyt Suomen taistelu ja tota... Hyvää peli oli kyllä. Jännä peli, mutta tota... Nyt kävi näin ja... Ensi vuonna uudestaan. Ja siinä tuomarit otti tässäkin pelissä taas vähän roolia, mutta tota... Ei sille maha mitään. Oishan Suomella ollut paikat ratkaista. Ja sen ratkaisuhan tapahtui sitten... Pesonen antoi Jaakerille kiekon ja... Sille miehelle kun kiekko antaa, niin siinä käpi nui sitten. Ja minä ajattelen kuitenkin tällä positiivisesti, että Kanada olisi ollut seuraava. Ja Kanada on sitten, ja Kanada on kovin näistä joukkueista. Että olisiko se potku, että olisiko se potku kuitenkaan riittänyt sitten loppuun asti. Kun kuitenkin tsekkikin hallitti paikottaan tuota peliä, mutta Kanada on sitten, ne tullut vielä kovemmin pienet. Mutta vittua kun noita spekuloimaan. Tsekki ratkas peli ja Suomi hävisi. Näin yksinkertaista se on. Ja pitää Jaakerillekin tunnustusta antaa. On se uskomaton pello. Ja Jaromiri kyllä, että 43-vuotias, niin se voi vittu Suomen kuoto saatana vieläkin. Vielä tänä päivänäkin, että tuota. Sitten kohta Jumpala käymään ja puoli kolmelta on sitten Bruno käytti tuossa Brunolle aika ellelle kriikään tuolla kahtumassa, että onko niissä palleissa tulevassa vai ihottuva vai mikä niissä. Etkä kuse sinne, No mitä sinä taas kusit? Siellä on niin paljon hajuja nyt. Siellä on niin paljon näitä koirahajuja, niin se merkkaa. Et merkko yhtään nyt. Ei saa pissiä lääkärissä. Joo, nyt ollaan kotona ja Bruunolle tuli antibiootit. Sitten pitää rasvata niitä palleja. Palleja, kun sille on tullut se, niistä on vähän iho. Se kun on nuolu. Se on... No. Nui, on nyt on tötteröp. Nyt on Bruunolla semmonen nyt ottaa Bruno Jupiterin yhteyttä. On semmonen piässä perkele. Minkä ne laittoi sulle piää? Joo, sillä on tuommoinen nyt piässä, että se ei piäse niitä palleja nuolemaan. Tällä pitää rasvalla 2 kertaa päivässä rasvata. Tuossa on nyt tuo tarkempi selitys. Bruno tuli klinikalle, koska se kivestin iho oli tulehtunut. Oireita on ollut 4 päivän ajan. Pissa näyttäisi runsaasti tulehdussolui. Kotiin AP-kuuri ja kauluri sekä Fukiderm salva kivestin iholla. Ellei oireet helpota kuurin aikana, ottakaa uudelleen yhtä. No niin, mennäkö se? 21,40 € plus antibiootit on parikymppiä. 100 se homma sitä tuli. Mutta sehän ei haittoo mitta, kunhan se onhan kaverikunto, niin. Otettapas pois se välillä. Noi, otettiin tötterö pois. Pitää vaan vartioja, että pitää vaan pitää silmällä, että ei nuole noita palloja sitten.